Hyvää päivää vaan kaikki minunkin puolestani ja tervetuloa arvoisat panelistit istumaan tänne, niin pääsemme alkuun. Pyydän anteeksi sitä, että kiinnitin huomiota, että mä olen vähän kaukana teistä siellä ja saas teitä lähempänä, mutta kyllä me varmaan selviämme. Ideaalitilassa pöytä olisi ollut hieman keskemmällä eikä täällä sivustalla niin kuin nyt. Ja niin kuin Matti tuossa sanoi, niin me ollaan sovittu Juha-Pekan kanssa työjaosta, että voitte siis käyttää viestiseinää tai voitte ihan pyytää puheenvuoroa. Ja nämä meidän valkoraitaiset ihmiset täältä niin tuovat teille mikrofonin, kunhan sanotte, että ketä olette, niin myöskin verkossa ja terveisiä vaan sinne verkkoonkin, niin ihmiset tietävät, että kuka täällä puhuu. Mä ajattelin, että mä ehdin jo joiltakulta pyytää luvan, että mä saan sinutella, mutta nyt mä kollektiivisesti pyydän niiltä, joilta en tässä ehtinyt pyytää. He näyttävät nyökyttelevän, koska se on tympeetä, että mä usein tämän sanon, että nyt se toimittaja heti ekaksi mokasi, että meni ja sinutteli kaikkea, että yritän siitä huolehtia, että se on pyydetty. Mä ajattelin, että me lähdemme liikkeelle sillä lailla, että täällä on nyt 12 suositusta, niin kaikki sanoisitte kohtuu lyhyesti, mutta perustellen, että mikäs niistä on teidän lemppari niistä 12. Niin pääsemme tällä lailla liikkeelle ja samanaikaisesti kaikki yleisössä voi miettiä, että mikä on teidän ja miksi. Kuka tahansa voi aloittaa, joka tietää lempparinsa heti. Mikä on lempparisuositus ja miksi? Kun te olette vielä vetäneet työpajoja, niin mä tuossa valmistautuessa tähän mietin, että ottaakohan ne sieltä omastansa vai ottaako ne ihan toisen, missä eivät ole itse ollut mukana. Kuka tahansa voi aloittaa? Sirpa on lähtökuopissa. No niin, Sirpa on lähtökuopissa. Mainiota, ole hyvä Sirpa. Kiitoksia. Mietin juuri, että kun olen ravitsemustyöpajan vetänyt, niin varmaan oletukset. Joo, kiitoksia. Mietin tässä itse, että kun olen ravitsemustyöpajan vetänyt, niin tietysti oletuksena on, että otan tuon neljäksi alimmaisen, jos on tämä ravitsemusliikunta ja uni, joka on kieltämättä ihan keskeinen näistä suosituksista. Mutta mä oikeastaan haluaisin sanoa kaksi asiaa. Musta nämä kaikki on tärkeitä. Musta en lähtisi rankkaamaan näitä, koska tämä on kokonaisuus. Tällaisia toimittajat on tylsiä. Aina ne sanoo, että kyllä tai ei, tai sano nyt vain yksi. Joo, mutta jos pitää valita yksi, niin mä sanoin, että se on tämä ykkönen, eli terveys kaikissa politiikoissa, koska tämä kattaa kaikki. Meidän pitäisi kaikessa yhteiskunnallisessa päätöksenteossa huomioida terveys, huomioida ravitsemus, huomioida liikunta. Tämän ykkösen myötä tulee oikeastaan tämä koko paletti. Hienoa. Kiitoksia. Matti. Mun suosikkini varmaankin on toi kolmonen, eli elämänkaariajattelu. Lähdemme liikkeelle riittävän aikaisin ja katamme koko elämänkaaren. Se on tietenkin sukua tälle Sirpan valitsemalle, mutta vähän eri näkökulma. Hyvä. Sitten Elina. No, mä otan tuon vitosen, eli luodaan sote-uudistuksen yhteydessä terveyden ja hyvinvoinnin edistämiselle rakenteet. Ja tämä tarkoittaa sitä, että preventiolla pitää olla johtajuus ja sitä pitää johtaa. Ja sitten Min. Tämä on aika vaikea kysymys, mutta niinhän te toimittajat teette, että pakotetaan miettimään. Tässä mullakin olisi monta sellaista, jonka voisi ottaa, mutta päädyin tuohon seiskaan. Eli omaksutaan asiakaslähtöinen toimintatapa, potilaslähtöinen toimintatapa, ja tämä liittyy siihen voimaannuttavaan viestintään ja siihen voimavaralähtöiseen toimintaan. Ja mä näen, että tämä on sitä niin kuin käytännön työtä, mitä pitää tehdä. On sanottu, että terveydenhuollon suurin käyttämätön voimavara on ne potilaat ja myös niiden perheet. Eli sen takia tämä valinta. Hienoa. Ja sitten Tui. Joo, mä kanssa, kun yritin niin kuin leikkiä jotenkin reilumpaa, enkä ottaa heti joka mulle oikeasti on tärkein, eli varsinkin toi riittävän varhaisessa vaiheessa sieltä raskaudesta sinne ennen kouluikään puuttu lasten asioihin niihin reagointi, niin mä ajattelin, että mä yhdistän sen tuohon asiakaslähtöisyyteen, eli seiskaan, koska siinä asiakaslähtöisyydessä me haettiin kyllä myös sitä niin kuin positiivista syrjintää tai painopisteen hakemista niin, että mitä nyt jo osa esimerkiksi Helsingin terveydenhuollossa suunnitellaan, että voimakkaammin varataan tupla-aikoja niille potilaille tai asiakkaille, jotka niitä tarvii, ja sitten taas ne asiat, koulutetut ihmiset, jotka tarvii flunssansa jonkun kommentin, niin ehkä hoidetaan netissä enemmän, että se asiakaslähtöisyys tarkoittaa myös tosiasiassa, että keskitytään niihin, jotka todella tarvitsevat sote-ammattilaisten
tukea ja vierellä kulkemista ja vastaavasti toistepäin. Että mä ehkä vähän huonosti vähän sen rautalangasta se, miksi se oppimishäiriöt siellä lasten osalta on niin tärkeä, mutta varmaan tämä yleisö tunnistaa sen taustan, että niissä terveyseroissa, jotka siellä sivulla 10 on, niin hyvin koulutetuilla ihmisillä on selvästikin taitoja hoitaa omia asioitaan. Ja jos niihin oppimisvaikeuksiin puututaan ajoissa, mitä Suomessa ei siis vielä tehdä, niin se todennäköisesti on ihan moninkertaisesti tehokkaampi terveyserojen kaventaminen kuin yksikään muu toimi. Tuosta me päästäänkin siihen, mistä Tuija nyt sanoi, niin suoraan liikkeelle. Ajattelin, että aloitamme sieltä varhaislapsuudesta. Kun tutkimusten mukaan eriarvoisuutta siellä tehokkaimmin torjutaan, niin vaikuttaako tämä oikeasti nyt sit ihan siihen käytännön tekemiseen tällä hetkellä riittävästi? Mitä te sanotte? Miten se näkyy? Mitä pitäisi tehdä paremmin? Kuka haluaa aloittaa? Minna. Pidetään sitä mikrofonia hei tuota täällä, niin kuin täällä on joka tapauksessa nyt tuolla se toinen, että toinen annan sitten yleisölle, mutta aloita, Minna, ole hyvä. Joo, kiitos. Siis toimii jossain paikoissa, on jo erittäin hyviä malleja siitä, miten koko perhettä katsotaan siellä palvelujärjestelmässä, neuvolassa, kouluterveydenhuollossa vähän haasteita, mutta jos tässä nyt nimenomaan tästä varhaislapsuudesta puhutaan, niin hyviä malleja on ja niitä pitäisi saada ikään kuin levitettyä käyttöön ja otettua käyttöön muuallakin, että olen tässä suhteessa positiivinen. Missä esimerkiksi on hyviä Tampereella. Malleja? Esimerkiksi Tampereella. Matti. Ja meillä on myöskin tosi hanketasolla, eli tutkimuskokeilutasolla, niin näitä interventioita, jotka osoittaa, että sillä on merkitystä ja vaikutusta, jos pääsemme puuttumaan niin varhaisiin ongelmiin siellä varhaislapsuudessa tai hyvin mahdollisimman varhain. Mm. Eli nämä lukemis- ja oppimisvaikeudet on yksi avain siihen, miten syrjäytymistä ja terveyden eriarvoisuutta ratkaista. Miksi ei tehdä tarpeeksi? Tuija. Kuuluuko ääneni ilman? Käytetään, kun se menee verkkoon. Anteeksi, käytetään verkon vuoksi mikrofonia. Mä oon nyt vähän varovainen ja heikoilla jäillä juristi tässä joukossa, mutta kun tästä oppimishäiriöihin puuttumisesta, muun muassa lääkäripäivien uskomattoman Sir Marmot-luentojen jälkeen, niin on aika monessa tilanteessa puhunut, niin musta ei ole ihan harvinaista. Tosin se saattaa olla sattuma, että olen sitten törmännyt vaan sellaisiin ihan huippu oman alansa lääkäreihin, jotka aika sitten lopussa, kun ollaan juteltu enemmän, niin sanoo, että tämä on itse asiassa asia, josta pitäisi kyllä paljon enemmän järjestää koulutusta ja tiedotusta ja lukemista, että se... Tai esimerkiksi kun Andreas Hurander oli meidän työryhmässä kertomassa, kuinka hienoa työtä he tekevät nyt Turussa. Se on myös Suomen Akatemian yksi kärkihankkeita, että yritetään myös osittain digitaalisesti auttaa niitä perheitä, joissa on tunnistettu näitä potentiaalisia oppimisvaikeuksia, käytös- tai hahmotusvaikeuksia tai perhedynamiikassa apua tarvitsevia, jotka kaikki heijastuu sinne tuleviin terveyseroihin, että siinä tiedon levittämisessä ja sitten mikä tässä konsensuslausumassa on yksi, että myös ihan uuden kansainvälisen ja suomalaisen tiedon keräämisessä ja tuottamisessa, siis myös tutkimuksen suuntaamisessa tälle puolelle, niin niissä on kyllä vielä tekemistä. Mutta tämä siis kaikella sillä varovaisuudella, millä niin kuin juristi tässä kentässä uskaltaa puhua. Miten me pärjätään nyt tämän kanssa, kun jos ajatellaan, tänä aamun puheenvuorossahan on vilahtanut jo tämä neuvolakysymys ja ylipäätään se, että jos neuvolat ja kouluterveydenhuoltohan menee siis maakuntiin, mä vielä kertaalleen tarkastin tämän, psykologit ja kuraattorithan jäävät kouluihin. Olen vetänyt tässä viime kuukausien aikana muun muassa yhden LAPE-hankkeen paneelin, mihin tekin tässä viittaatte tässä lauselmassa, niin se sattui olemaan juuri sellainen paneeli, jossa kuraattorit ja tämä kouluterveydenhuollon osuus olivat ilmiriidassa siitä, että mihinkä mennään, kuka menee mihinkin, ja sen jälkeen hän hallitus teki tämän linjauksen. Ja sitten todellakin lapset ja perheet on siellä kunnissa. Miten me pärjätään tämän kanssa oikeasti? Ja onko... En tiedä, täällä nyt ei ole ketään hallituksen edustaja paikalla, mutta onko se vielä mahdollista, kun välikysymyskeskustelun yhteydessähän pääministeri linjasi eduskunnassa, että maakunta nyt sitten itse päättää, että mihin ne neuvolat menee. Ensiksi Matti ja sitten Tuija. No,
Toisin kuin ehkä minkälainen mielikuva syntyy, niin ainakin itse uskon, että sekä maakunnat että kunnat pysyvät edelleen kiinni Suomen peruskalliossa ja kunnat voi olla, että liusuvat jonnekin syvään onkaloon, mutta kaikki Suomen kunnat tulevat olemaan jonkun maakunnan alueella ja kyllähän tässä nyt on niin kuin erilaisilla tavoilla yritetty viestiä sitä, että maakuntien roolia ja yhteistyö kuntien kanssa on yksi avainkysymyksistä myöskin tässä asiassa, mutta monessa muussakin asiassa. Että eihän ne kunnat jää niin kuin ilmapalloiksi sinne maakunnan kattoon, vaan kyllä ne ovat keskeinen, tärkeä osa sitä kokonaisuutta. Ja siinä mielessä ainakin mulla on toistaiseksi, ennen kuin toisin näytetään, niin hyvää uskoa siihen, että maakuntien ja kuntien välinen yhteistyö toimisi ja näistä asioista pystyttäisiin sopimaan. Onko muut yhtä luottavaisia? Tuija ja sitten Kun pääministeri sanoi, että se menee nyt niin, että siis maakunnat itse jokainen erikseen päättää, onko neuvolat maakunnallista toimintaa vai onko ne siellä yksityisissä sote-keskuksissa tai yhtiöitetyissä julkisen sektorin omistamissa sote-keskuksissa, niin musta silloin se yksi välivaihe on se, että tietysti että joka maakunnassa ja maakuntavaaleissa niin toivottavasti käytäisiin aika selvästi neuvolavaalit. Et mä entisenä poliitikkona ajattelen niin, että kansan tuki sille ajatukselle, että neuvolat säilyy siellä maakunnissa ja ne on yhtenäisiä ja hyviä ja toimii vähintään yhtä hyvin kuin tänä päivänä, niin on toivottavasti niin suurta, että käytännössä se niin kuin tässä vielä saattaa pelastaa aika paljon. Niin jos mä ajattelen ihan vaan sen neuvokkaankin perheen näkökulmasta, niin tämän hetken sääntöjen mukaisesti, jos se neuvolatoiminta onkin niissä yhtiöissä, ja neuvokkaan kuitenkin merkittävä osa rahoitusta on pelirahaa, niin sillä pelirahalla tuotettua toimintaa ei saa markkinoilla kilpailevan yrityksen kanssa tehdä. Vastaavia esimerkkejä meillä on nyt tuhansia järjestöjen keskeisiä preventio- ja sekundaaripreventiotoimia, jotka on täysin vaarassa tässä mallissa. Ja jos niin kuin neuvolankin vastaavat, vaikka sitten myös Mannerheimin lastensuojeluliiton ja mitä ikinä meillä on, niin että ne ei saa enää tehdä yhteistyötä niiden sote-keskusyhtiöiden kanssa. Ja sinne on siirretty neuvolat, niin kyllä tästä sotku tulee. Ja tässä on varmaan vielä niin kuin se, että mä oon nyt ollut myöskin itse asiassa ministeriön muutamalla tai muutosjohtajien kierroksella, kun he ovat käyneet kaikkialla alueilla, niin olen itse asiassa kahdessa ollut mukana vetämässä tätä. Siinä on ollut kaikista ministeriöistä edustajat läsnä. Ja tämä huoli, minkä Tuija sanoo, niin se tulee kaikkialla, missä mä olen. Siis ylipäätään just tässä isossa kuvassa, että mihin te myöskin tuossa lauselmassa kiinnitätte huomioon, että mitenkä tämä ketju sitten toimii, järjestöt, kunta, maakunta ja sitten vielä se rahoitus. Eräässä, se taisi olla Varsinais-Suomessa, kun olin, niin sieltä taisi olla just MLL:n edustaja, joka kysyy sit vielä tätä rahoitusta, joka tuo vielä niin kuin yhden lisäkierroksen tähän, että jos tällä hetkellä kunta on nimenomaan rahoittanut järjestöjen toimintaa, niin tuleeko maakunta vastaavasti rahoittamaan. Ja ainakin silloin, jos tämä oli varmaan niin kuin helmikuun lopussa, niin silloin ministeriön edustajalla ei ollut muuta vastausta kuin, että fiksu maakunta, ja näin tietysti varmaan on, että fiksu maakunta, jos se on fiksu, niin se tulee sitä rahoittamaan, että en tiedä, onko... Sille ei ole välttämättä lupaa siihen. Okei, niin, että jopa näin. Anteeksi, tässä on vielä epäselvää. Ministeri on nyt mulle luvannut, että he selvittää sitä, mutta siellä on toisaalta niin kuin yleiskatteisuus on laissa sanottu sen maakunnan rahoituksena, mutta kun se tulee kokonaan valtion apuna ja aika selvällä normiohjauksella, niin jos ei siinä lainsäädännössä ole selvästi sanottu, että tätä rahaa, joka tulee valtiolta, valtion verotuksen kautta, saa käyttää maakuntatasolla järjestöavustuksiin, niin on epäselvää, voiko fiksu maakuntakaan auttaa. Tämä pitäisi ehdottomasti saada selville ennen kuin se laki tulee voimaan. Eli sitten on varmaan aika kiire, että jos se ensi viikolla tai seuraavalla viikollahan tällä hetkellä on se tieto. Otetaan Sirpa ja sitten Minna.
Pystytkö sä käyttää tuota? Okei. Okay. Joo, kiitoksia. Kiitos Tuija, että nostit nämä huolet esiin. Tässähän on hyvin paljon isoja asioita, jotka on vielä niin kuin auki, mukaan lukien ne kannusteet, mitkä sitten tulee niille yksityisille palveluntuottajille, että työtä tässä riittää. Mutta mä oikeastaan pysin sen puheenvuoron sen vuoksi, että mä itse haluaisin ehkä olla siinä mielessä tässä positiivinen, että tämä sote-järjestelmä sisältää myös mahdollisuuksia sitä kautta, että nyt meillä on maakuntien kautta vahvemmat hartiat viedä monia asioita eteenpäin, koska me ollaan oltu kuitenkin siinä tilanteessa, että kunnat on ollut tosi pieniä. Esimerkiksi nämä terveyden edistämisen asiat on monta kertaa ollut hyvin vaihtelevasti hoidettu eri kunnissa. Otetaan nyt esimerkiksi tämä ravitsemus, jos itse tiedän. Niin monissa kunnissa ei ollut mitään mahdollisuutta saada palveluja. Nyt meille tulee kuitenkin maakuntien yhteyteen. Heillä on velvollisuus tukea, ohjata kuntia tässä terveyden edistämisen työssä, että jos kun nämä palikat hoidetaan hyvin ja se yhteistyö oikeasti pelittää ja siellä kunnissa on ne vastinparit ja saadaan nämä niin kuin toimimaan, niin meillä on toivottavasti parempi järjestelmä tämän terveyden edistämisen kannalta, mutta olen ihan samaa mieltä, että tässä on paljon huolenpaikkoja, koska tässä on niin paljon avoimia kysymyksiä. Kyllä näin varmaan tässä lienee salissa ei ole yhtäkään, joka tästä olisi eri mieltä, että kun pääsemme 18 vaikkakin, toimittaja voi tällaista sanoa, niin kuin asiantuntijat sanoo, että 12 olisi voinut ehkä olla parempi tai joku muu, mutta kun päästään 18, niin se on parempi kuin 301 tai jotakin muuta. Minna? Joo, samoja huolenaiheita varmasti, mutta ajattelin nostaa tässä esiin tämän niin kuin perinteikkään yhden hyvän tapan siirtää tietoa, joka tulee tässä sitten ikään kuin yhdeksi ratkaisuksi, jos tämä pirstaloituu tämä systeemi tällä tavalla kuin mitä me nyt kaikki ollaan huolissaan. Ja sehän on neuvolakortti. Eli pitäisi niin kuin pystyä luomaan joku sellainen systeemi ja jotenkin ajattelen, että se pitäisi sitten niille asiakkaille, niille perheille ikään kuin vastuuttaa vähän samalla tavalla se, että se tieto kulkee niin kuin heidän mukanansa enemmän kuin mitä se nyt kulkee. Mä en ole siis nähnyt mitään muuta ratkaisua tiedon siirtämiseen, joka olisi toiminut yhtä hyvin kuin neuvolakortti. Nyt tietysti en ole käytännön työssä, että jollain muulla saattaa olla joku vastaavan tyyppinen. Mutta pointti on se, että se niin kuin tiedon kulun varmistaminen sitten siinä pirstaloituvassakin, uusin tavoin pirstaloituvassa systeemissä. Joo, älkää anna mua häiritä. Sä pyysit puheenvuoroa ja sä pyysit puheenvuoroa. Otetaan tästä aiheesta kaksi puheenvuoroa. Ole hyvä. Puheenjohtaja, mä oon Antero Kesäniemi, sisältäntöpi emeritusprofessori. Mä olisin halunnut antaa yleiskommentin ennen mitään detaljeja. Okei. Okei, mielelläni ottaisin nyt tästä, jos sulla varmaan oli sitten tästä. Joo, mä oon Kaarina Järvenpää ja olin Helsingin lasten ja nuorten lääkäripalvelujen johtava ylilääkäri vielä viime kesänä, vuosi sitten nyt on eläkkeellä, mutta tätä seurannut ja näin huolena neuvola-asiakkaiden kohdalla sen, että nyt esimerkiksi Helsingissä on ollut systeemi, että jos joku ei tule määräaikaistarkastuksiin, niin heihin otetaan yhteyttä. Ja jos tämä pirstaloituu eri tahoille, niin silloin ne syrjäytyvät, mitä varten tämä koko homma tehdään, niin ne syrjäytyvät. Lapset ja perheet ja muut, niin jää helposti sivuun, koska jos on monta eri toimijaa. Nyt se on toiminut parantuvasti ja Helsinki on kehittänyt perhekeskusta ja yhteistyötä kaikkien nimenomaan vahvistaen niin kuin näiden huolenaiheiden kohdalla tätä tilannetta. Ja se on aika suuri haaste, että kyllä toki on mahdollista, että maakunta tämän hoitaa. Sitten vastaavasti mä olin Helsingissä ylilääkärinä eilen yhden entisen alaiseni eläkejuhlissa ja kuuntelemassa sitä huolta Helsingin noin 30 eri koululääkäriltä, kun olin samassa tilaisuudessa, että mitä sote tuo tullessaan, miten meidän niin kuin kohta Helsingissä on keskitetty koululääkärit ja opiskeluterveydenhuollon lääkärit yhteen putiikkiin ja mitä sille tapahtuu, hajoako se, leviikö se, mitä nämä ihmiset tekee. Eli se tietotaito, se riski on, mä olen itse Espoon valtuutettu nyt ja vielä ensi kauden nyt 4 vuotta. Eli Espoossa jatkan kuuntelemista poliitikon näkökulmasta, mutta eläkkeellä näistä. Mutta nämä on näitä, mitä tässä kuunnellessa ja mitä tätä paperia lukiessa on tässä tullut mieleen. Onko teillä muuta innovatiivista, kun Minna sanoit hienosti neuvolakortti, että kun lukee, mä oon nyt tahkonut viime viikkoina, niin oikeasti sitä sekä lakia että perusteluineen sitä viimeistä versiota.
jossain kohti mun teki mieli ruveta laskemaan, että montako kertaa siellä sanotaan, että maakunta pitää huolen yhteensovittamisesta ja integraatiosta. Se siis toistuu siellä lukuisia kertoja, sen lisäksi sanotaan, että sote-keskus huolehtii siitä. Niin itsellä jää koko aika se kysymys, että miten se sitten ihan oikeasti huolehtii, että niin kuin sä sanoit Sirpa äsken tuossa, että kun se saadaan niin kuin pelittämään, niin onko teillä muuta innovatiivista, että mitenkä se, paitsi neuvolakortti, hieno ajatus, että mitenkä se sitten käytännössä tapahtuu, ettei nämä huolet niin kuin konkretisoidu oikeasti, koska niin kuin ministeri taisi jossakin tilaisuudessa sanoa, että jos se nyt lain kirjoittamisesta on kiinni, niin on se totisesti siitä, voimme kaikki varmaan samaa mieltä, se on sinne niin monta kertaa kirjoitettu, että ei se ainakaan ole se ongelma. Tui. Optimisti minussa sanoo, että fiksulla johtamisella ja niihin maakuntiin, joihin saadaan hyvä johto, tämähän on myös yksi haaste. Niin tämä ajan myötä tulee järjestymään. Myös nyt STEA on erikseen pystynyt järjestämään HAU, jonka ei ole vielä ratkennut, mutta jonkinlainen myös järjestöjen resurssointi tähän, että nämä saadaan toimimaan, niin on käynnissä edes jossain määrin. Tiedän, että osa kunnista on myös päättänyt, että he jo nyt kuitenkin linjaa, että heille jää joku terveyden edistämisen ammattilainen. Ja näitä hyviä viestejä on. Mikä on aika iso huoli on, että tosi monet sekä muutosjohtajat että maakuntajohtajat sanoo, että resurssit tällä hetkellä tämän muutoksen läpivientiin ja pakkokin priorisoida, että ensin saadaan esimerkiksi kaikki työntekijät johonkin palkanmaksujärjestelmään, johonkin virkaan ja kaikki työt sujumaan. Ja kun tässäkin on aliresurssointia, niin aika monet sanoo, että tähän tehymaailmaan tai terveyden edistämisen sitten kun se hyte kertoinkin maakuntien rahoitukseen tulee aikaisintaan 2021, monet sanoo, että ehkä 2022 tai 2023, niin tässä saattaa tulla viidenkin vuoden sellainen tauko, että joo, että ilman muuta tämä pitää saada kuntoon, mutta kun se ei ehkä niin kuin ymmärrettävästi ja resurssipulastakaan, niin se ei tulekaan heti alusta. Ja mitähän silloin tiedätte yleensä tapahtuvan isoissa organisaatioissa, jos joku asia jääkin sinne niin kuin, joo, joku päivä, kyllä sitten lopulta, kun jostakin ilmestyy rahaa. Et tämän kaltaiset huolet mulla on enemmänkin kuin se, että joku pahantahtoisesti päättäisi, että eipäs järjestetä tätä kuntoon. Juuri. Tässäkin varmaan te taas veikkaisin, että kaikki täällä läsnä olevat, niin me voimme ja tiedämme siis sen, että koko hyvinvoinnin terveyden edistäminen, sehän on ollut juhlapuheissa kuinka kauan, 10 vuotta, 15 vuotta. Et tietenkin kauheasti soisi, että se nyt tulisi jotenkin konkreettiseksi. Ja sitten toi kuva, minkä sä maalaat, niin ei niin kuin yhtään auta tätä, että jos juhlapuhetaso jatkuu, mutta käytännön keinot puuttuu, ole hyvä. Sano vielä, kuka oot, niin kaikki verkostietoja. Olen Auli Pölönen Pirkanmaan sairaanhoitopiiristä ja olen vetänyt yhteistyössä Keski-Suomen sairaanhoitopiirin kanssa tämmöistä lasten ruokakasvatushanketta tässä takavuonna terveyden edistämisen määrärahojen turvin osin. Eli laajentaisin tätä näkökulmaa tähän yhteistyöhön sieltä neuvolasta. Jos ajattelee, että perhe käy neuvolassa silloin tällöin, mutta mitä muuta tapahtuu. Esimerkiksi varhaiskasvatus, joka päiväkodit tavoittaa valtaosan kuitenkin meidän perheistä vielä ja perhepäivähoito, että se niin kuin on ne terveyserojen kaventamisen kannalta tärkeä juttu. Me löysimme siinä hankkeessa hyviä yhteistyömuotoja ottaen tämmöisen monitieteisen lähestymistapan, missä oli aistilähtöinen ja pedagoginen lähestymistapa, kulttuurinen lähestymistapa. Miten ruoka voi olla niin kuin kasvatuksen niin kuin tämmöinen muovailuvaha ja kuinka me voidaan niin kuin löytää uusi suhde syömiseen, ateriointiin, ruokapalveluihin. Mutta tämä työ tarkoitti aikamoisen uutta yhteistyökuvio siellä kunnan tasolla. Neuvola, varhaiskasvatus, esikoulu, ruokapalvelut, hygienia, terveystarkastus. Mutta se laajeni järjestöihin ja sitten myöskin siis lähiruokatuottajiin. Eli se sai pöhinää aikaan niin kuin sen ruoan ympärillä, semmoista myönteistä. Mutta siinä realisoituu syömishäiriöt, lihavuuden ehkäisy, liikapainoon puuttuminen, allergiaohjelmat, kaiken maailman ruokatrendit. Nykynuoret vanhempina tuo kaikki ruokaan liittyvät superkysymykset sinne varhaiskasvatukseen ja niihin ruokapalveluihin. Et sinne tarvitaan todella sitä monitieteistä, moniammatillista yhteistyötä,
Joten todella toivoisin, että tämä johdetaan taitavasti tässä uudessa kuviossa, joka vaikuttaa todella haastavalta. Että meillä on hyvä innovaatio tässä. Onko sulla lääkettä siihen, että mitenkä se sitten johdetaan? Koska tämä on niinku musta, ainakin mulle jatkuvasti, kun mitä asiaa nyt ikinä pohdinkaan, niin se tulee aina tähän konkreettiseen kysymykseen, että miten se sitten käytännössä tehdään? Että jos nyt ajattelee vaikka konsensuslausemaa tai vaikka sitä lakiehdotusta, niin kellään ei ole taatusti pahaa tahtoa eikä mitään. No, tietysti tässä on viisaampia ihmisiä paikalla, mutta sanoisin, että terveyden ja hyvinvoinnin johtaminen ja kannustamiset, palvelusopimukset, mitkä on ne kriteerit, millä kriteereillä esimerkiksi nämä neuvolapalvelut tai varhaiskasvatuspalvelut tai ruokapalvelut sit hoidetaan ja kuka niitä valvoo, toteutuko palvelulupaus, onko maakunnassa riittävästi resursseja siihen, että siellä on asiantuntija-backupia, eli on sellaista, mistä voi kysyä, missä voi yhdessä suunnitella, joka vetää verkostoja, järjestää koulutuksia, kenties on työrukkasena tiedonkeruuseen, tutkimukseen. Et me ollaan niinku online tilanteessa, että missä meidän porukat tällä hetkellä niinku menee. Sekä arjen tasolla, mutta myös viestintä on tärkeää. Eli me saadaan se poliittinen tahto myös paljon semmoisella myönteisellä, hyvällä viestinnällä. Meillä oli kuntia, jotka esimerkiksi kutsui kunnan valtuustot aamupuuralle päiväkotiin ja katsomaan, että hei, mitä täällä tapahtuu. Tai kivoja juttuja näissä päiväkodeissa, näissä paikallislehdissä ynnä muuta. Se myönteinen lupaus ja tahtotila yhteisesti. Ja se koskee silloin myös päättäjiä. Mitenkäs se teidän puheenvuoroissa esiintyi, tämä johtaja juuri, niin miten se nyt te pidätte huolen siitä, että sinne ilmestyy sinne maakuntaan se preventiojohtaja. Kuka teistä jos alkupuheenvuorossa käytti sitä? Minna? En käyttänyt sitä. Se taisi olla Sirpa, vai? Ei kun sinä käytit. Joo, aivan. Yes, olin oikeastaan niin kuin puuttumassa puheeseen. Nyt palaan siihen äskeiseen kommenttiin. Mm. Eli se pointti oli oikeasti se, että se on se tiedolla johtaminen ja se tiedon kulkeminen, joka on siinä se olennainen. Ja vaan muistelin mennyttä neuvolakorttia, joka oli yksi tiedon siirron hyvä väline. Mutta siis olennaista olisi silloin, että siellä maakunnassa on tarpeeksi ja oikeanlaista osaamista. Ja että sillä maakunnan johdolla on niin kuin selvä visio siitä, mihin ollaan menossa, että siitä visiosta ja toisaalta myös siitä maakunnan missiosta ei unohdu tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen. Et siitähän se niin kuin lähtee liikkeelle, minkälaisia poliitikkoja sinne valitaan, minkälaisia poliittisia johtajia, minkälaisia asiantuntijajohtajia ja minkälaista osaamista heillä on niin, että he katsoo sitä asiaa riittävän laaja-alaisesti ja pitää koko ajan mielessään tämän, että mihin me ollaan menossa ja pystyy sitten myös kommunikoimaan sen joukoillensa ja myös tilaamaan, eli järjestämään sitten niitä palveluita sen mukaisesti, mikä se strategia on. En malta olla tässä kohtaa nyt kysymättä sitä, että kuinka paljon lauselmaa tehdessä niin puhuitte digitalisaatiosta, koska se alkaa olla myöskin niin, että jos olen jossakin, niin se on aina yksi keskeinen teema. Ja vielä palatakseni, siis ajattelin, kun sanoit se neuvolakortti, niin itse mielessäni jo ajattelin, en niinkään sitä pahvin palaa, vaan nimenomaan jotakin sellaista, joka on jossakin digitaalisessa muodossa. Ja kun kuuntelin ylipäätäänkin, tai kun luin ensiksi, mutta sitten kuuntelin tänään tätä esitystä, niin mä moneen kertaan itse asiassa mietin sitä, että kun puhutaan omasta vastuusta, niin kuin te puhuitte, kaikesta siitä, niin se väistämättä tulee siihen, että no mulla nyt ei vielä ole, mutta täällä luultavasti aika monella on joku härpäkkä kädessä nyt jo, ja jos ne sitten menee Omakantaan tai mihinkä ne sitten menevätkään ja miten se kaikki saadaan pelittämään, koska sillä voisi kuvitella, että koko tässä preventiossa voisi olla aika iso rooli, jos se sitten hienosti saadaan integroitua niin kuin tähän kunnan toimintaan ja sinne maakunnan toimintaan. Matti on käsi pystyssä. Joo, kyllä puhuimme eri työpajoissa vähän eri tavalla digitalisaatiosta ja niistä mahdollisuuksista, mutta ne olivat ehkä nimenomaan tämmöisinä keinoina, ei niinkään tämmöisenä tyyperryttävänä jonkinlaisena futuristisena päämääränä, johon ehdoin tahdoin tai väkisin pitää pyrkiä, vaan kyllä aika maltillisesti sinänsä lähdimme näistä erilaisista vaihtoehdoista liikkeelle.
pitää muistaa, että kärjenmuutokset, siis tämmöisen teknologisen kärjenmuutokset ovat nopeampia kuin mihin kansa pystyy. Ja sen takia, jos me halutaan terveyden eriarvoisuuteen vaikuttaa ja terveyden tasa-arvoa lisätä, niin silloin meidän täytyy olla aika maltillisia sen suhteen, minkälaisia ratkaisuja tehdään esimerkiksi digitaalisten palveluiden osalta, jotta kaikki pysyvät mukana. Mutta kuitenkin niin, että niitä on tarjolla. Ehkä ne hyödyttävät siinä mielessä, että resurssipaine vähenee sitten joiltain osin. Ne, jotka pystyvät käyttämään niitä, voivat käyttää ja ovat sitten, tai vähentävät painetta sitten siellä varsinaisessa palvelujärjestelmässä face-to-face-palveluissa, mutta kuitenkin näiden palveluiden pitää olla tasa-arvoisia, että se ei voi olla riippuvainen siitä, että osaatko sä käyttää jotain digitaalista palvelumuotoa. Tämä on ainakin se, mikä... No ehkä toimittajan taas sopii sanoa, että mikä niin kuin juhlapuheen tasolla aika usein sanotaan, ja toisaalta mä kyllä ehkä henkilökohtaisesti uskon siihen, että on joukko ihmisiä, jotka varmasti haluaa käyttää, niin jos se oikeasti tekisi sen, että se siirtäisi sitä resurssia sitten niille ihmisille, jotka eivät kenties halua tai pysty, niin tässä on vinha perä. Nyt täällä on useita puheenvuoroja, annanpa niitä nyt toinoin. Matti, aivan sä et ollut eka, mutta ole hyvä, sitten ootas. Sulle. Joo, kiitos, että tämä digitalisaatio nousi esiin. Kyllä se oli esillä jokaisessa työpajassa. Ja ongelma on se, että kun meillä ei ole tietojärjestelmiä, kansallisia tietojärjestelmiä, jotka toimivat, jolloin me emme voi johtaa tiedolla, koska sitä tietoa ei ole saatavissa. Tämä on yksi iso ongelma. Ja sitä hypetetään paljon, mutta pitäisi tehdä aika nopeasti käytännön ratkaisu. Ja sitä neuvolakorttijärjestelmä, niin tiedätkö Minna, että onko sitä sähköisessä muodossa? Se toimii. Ja on pitkään kaivattu sitä, että neuvolassahan meillä kerätään hurjasti tietoa, mutta sitä ei pystytä käyttämään sitten. Eli tiedolla johtaminen on suuri ongelma. Mutta että ei pelkkä digitalisaatio ratkaise meidän sosiaali- ja terveydenhuollon ongelmia, eli silläkin omat rajoituksensa. Ja toinen on tämä big datan kerääminen, että se oli kanssa aika monessa työryhmässä. Kiitos. Kyllä. Sitten sulle, sitten Markulle ja sitten sulle vielä. Joo. Niin, Vienna Setälä-Pynnönen ja terveysviestinnästä väitellyt, ja mun taustani on evoluutiobilsassa ja genetiikassa. Ja tämä on yleistason kommentti, mutta mä sanon tämän, koska parempaa hetkeä tuskin tulee. Hyvä. Ja osallistuin tämän konsensuslausuman valmisteluun osana professori Sirkka Keinänen-Kiukaaniemen työyhteisöä. Ja nyt kun täällä on puhuttu, niin mä vedän tämän nyt keskustelun hetkeksi perusasioihin näistä konsensuslausuma pohjaa ja meidän tämänhetkinenkin keskustelu näihin terveyden tunnettuihin riski- ja suojatekijöihin. Siellä on ravitsemus, liikunta, painonhallinta, päihteiden käyttö ja sitten ihan hyvä unisaatiin sinne ja sitten puhutaan genetiikasta jonkun verran. Niin nyt mä soisin ehkä, että tässä lauselmassa ja ainakin meidän keskustelussa niin annettaisiin enempi huomio mittarien kehittämiseen tälle terveyden psykososiaaliselle tai sosioemotionaaliselle riski- ja suojatekijöille. Koska kun puhutaan tästä, että tutkimus vie yhteiskuntaa eteenpäin, niin tämä tiedepohjakin, niin sen taustoja niin olisi tosi hyvä pitää ajan tasalla ja päivittää. Koska siis nykyäänhän 50 vuoden ajan niin johtavat arvovaltaiset lehdet on julkaissut aika paljon näyttöä siitä, että kuinka varhaiset kokemukset ihmissuhteista, niin ne vaikuttaa biologisen yksilön kehityksen kautta ja epigeneettisten mekanismien avulla niin itsesäätelyyn, immuniteettisysteemiin ja sisäeritysjärjestelmän kehittymiseen ja sitä kautta niin kuin sairastuvuuteen. Ja muun muassa nämä on tekijöitä, jotka vaikuttavat syvästi tähän liikunta- tai niin kuin elintapamotivoitumiseen, mistä täällä niin kuin tärkeänä tekijöinä puhutaan, niin kuin varhainen puuttuminen ja miten me saataisiin ihmiset omaksumaan tämä tieto, mitä tässä konsensuslausumassa kehitetään. Ja sen takia mä ehkä pikkasen hämmentää, että mä toivoisin, että pikkasen vahvemmin tässä lausumassa näkyisi tämä olemassa oleva tutkimustieto
sitä on neurologiasta, biotieteestä, käyttäytymistieteestä, erittäin vankka näyttö. Me tunnetaan jo nämä niin kuin molekyylimekanismit, histoniproteiinien asetylaatio ja sytosiiniemästön metylaatio, jotka on niitä mekanismeja, joilla ennen täysin mystisiksi tai intuitiivisiksi ajatellut niin kuin asiat, kuten niin kuin toisen ihmisen niin kuin tämmöinen kannatteleva vuorovaikutus, vaikuttaa biologisten mekanismien kautta meidän terveyteen. Niin tämän asian viestintä ja sen jotenkin saapuminen julkiseen keskusteluun ja meidän niin kuin arkiseen kielenkäyttöön terveyspuheeseen sopivaksi, niin mä näkisin sen hyvin tärkeänä, koska tutkimustietoa löytyy. Kiitos. Tehdään niin todella, että nyt kun täällä on näitä muutamia yleispuheenvuoroja, niin otetaan ne kaikki tässä, koska sä oot ihan oikeassa, että missään ei ole niin hyvä sauma varmaan kuin nyt ole hyvä. No niin, mä oon Antero Kesäniemi ja tämä työ on erittäin erinomainen kooste meidän tilanteesta maassamme niin monien toimijoiden ja muiden osalta. Seikka, jota ehdottaisin, että työryhmä pohtii, on se, että mihin oikeastaan puheenjohtaja on viitannut, että siellä aika paljon puhutaan siitä, että se ja se tulisi tehdä ja tulee tehdä. Mä oon itse ollut tuon ystäväni Erkki Vartiaisen kolmessa komiteassa, joka on laatinut sydän- ja verisuonisairauksia ja diabeteksen ehkäisy- ja hoidon kehittämisohjelmia. Ja mulla on semmoinen käsitys, että ne on päätynyt tuonne kirjahyllyjen öömappiin, että ne ei ole johtanut yhtään mihinkään. Ja nyt työryhmän kannattaisi ehkä pohtia, että voidaanko tätä kuitenkin jotenkin konkretisoida. Kuka tekee, mitä tekee, milloin tekee ja kuka seuraa. Ja ainakin sitä voisi pohtia. Toinen seikka, mä oon paitsi yliopistossani toiminut vuosikymmeniä kunnallisen, siis yliopistosairaalan ylilääkärinä, nähnyt sen kunnallisen sektorin ja terveyskeskusten hädän ja pulman. Niin kannattaisiko kuitenkin tässä listata hiukan ainakin esimerkinomaisesti niitä esteitä, mitä on? Nimittäin esimerkiksi terveyskeskukset ainakin Pohjois-Pohjanmaalla niin oli ihan hirmuisissa vaikeuksissa ja mahdoton viedä mitään tämmöisiä läpi. Mä luulen, että ei se koske vain Pohjois-Pohjanmaata, se on Suomessa laajaltikin. Kannattaisiko joitakin näitä todella kertoa, että mitä ehkä se avaisi sitten poliittista päättäjää, ja yksi estehän tietysti, niin kuin kaikki tiedämme, on poliittisen päättäjän lyhytjänteisyys. 4 vuotta on tavattoman lyhyt aika, jos ei siitä yllätä yli, niin ei kukaan kehitä mitään pitkäjänteistä. No sitten ihan spesifisenä kommenttina tästä sairauslähtöisestä, niin vähän olisin huolissani siitä, että keskitytään vain primaaripreventioon. Esimerkiksi sydän- ja verisuonisairauksissa, niin Euro-Aspirin viimeisetkin tulokset on hirmuisen huonoja. Siitähän tuo Seppo Lehto Kuopiossa kerännyt vuosikymmeniä. Edelleen niin meidän sydänpotilaat, niin sen jälkeen kun ne on kotiutunut, niin taisi olla niitä tupakointi vaan lisääntyy aikaisempiin vuosiin verrattuna. Verenpainearvot ei ole ollenkaan kohdallaan. Et ehkä se sekundaaripreventio näytti olevan tuolla sähkökommenttinakin, niin kuitenkin kannattaisi ainakin harkita sen mukaan ottamista. Kiitos. Ja sitten Markku, sitten Outi, ja otetaan vielä Minna Pihlajamäki sitten tähän samaan. Joo, ole hyvä Markku. Niin puheenjohtaja, jos mä kommentoin nyt lähinnä sitä digitalisaatiota, ja saan pitää sitten pikkasen... Jos sopii, niin pidä vaan nyt, koska niin kuin sanottu, siis että... Siis koko homma vai? Pidä ihan koko homma, koska tässä nyt joka tapauksessa käy näin, että jos mä niin yritän seurata jotain, niin sitten me loikitaan joka tapauksessa kaikkialle, niin pidä vaan kaikki. Niin... Nyt ihan, jos mä saan mennä ihan tuohon eteen, niin mä Okei. Niin kuin puhun. Joo, eli mä olin valmistanut tässä, että joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät kuulijat, mä pyysin lyhyttä kommenttipuheenvuoroa tähän lähinnä tuon unen osalta, mutta ihan alkuun tässä kommentoin vähän muutakin, eli kehityksen tulisi perustua tietoon, mutta etenkin me tiedetään, että kaikki tämän päivän faktat eivät ole lopullisia totuuksia vuonna 2025, saati myöhemmin. Eli tämä on yksi semmoinen, mikä pitää, me äsken kuultiin tässä se, että 40 vuotta sitten kaikki Crohnin tautia sairastavat potilaat ohjattiin psykiatriseen hoitoon yhtenä esimerkkinä. Kädessä oleva luonnos on erinomainen pohja tulevalle lausumalle ja erinomaiset siinä on myös uni huomioitu.
Lähtökohtana on ollut YK ja WHO:n suositukset, mutta valitettavasti niissä ei ole ollut unta juurikaan mukana. Johtuu tietysti siitä, että kun se ei ole tutkittu, niin se ei ole sinne tullut. Tämä on erittäin hyvä asia, että se on siellä mukana. Uneen liittyvät tekijät on merkityksellisiä tarttumattomien tautien ehkäisyssä, aina kun on otettu tutkimuksiin mukaan yhdessä painon, kolesterolin, tupakoinnin, alkoholin käytön ja muiden tekijöiden kanssa. Hyvän unen aikana ihmisen ja aivojen energiavarastot täyttyy, ja toinen unen tärkeä tehtävä on se, että hyvän ja riittävän unen aikana kuona-aineet poistuvat aivoista, siitä on hyvin vahvaa näyttöä. Jos ei ole kunnollista unta, sinne kerätyy kuona-aineita, ja nykytiedon mukaan, tai me tiedetään, että muun muassa amyloiden kerryttyminen on yksi Alzheimerin taudin keskeisiä tekijöitä. Molekyylitasolla tiedetään enemmän, ja enemmän sitä tietoa tulee koko ajan lisää. Pitkäaikaisen unen puutteen seurauksista tiedetään prospektiivisissa tutkimuksissa, että puutteellinen tai huonolaatuinen uni on itsenäinen riskitekijä muun muassa sokerien aineenvaihdunnan häiriöissä, keskivartalon lihavuuden kehittymisessä, verenpainetaudissa, muistisairauksien kehittymisessä, tapaturmien ehkäisyssä liittyen väsymykseen. Tämä voisi miettiä, että pidetäänkö tapaturmia sairauksena, koska se tuli Erkki Vartiaisen esityksessä kanssa esille, eli pitäisikö se jotenkin mainita siellä, tämä tapaturmien ehkäisy myöskin, sehän tuli sun esityksessä esille. Ja myöskin muistisairauksien esillä ja depressiossa näyttää myöskin se, että ensiksi tulee unen häiriintyminen ja sitten tulee depressio. En mene noihin sairauksiin, mutta ehkä siellä sekundääri-tertiaaripreventiosta voisi mainita se, että kun noudatetaan tätä suositusta, ehkäistään ylipaino, niin ehkäistään myöskin uniapnean kehittyminen. Koska uniapnea on tärkeä sairaus ja sen ehdottomasti tärkein riskitekijä on ylipaino ja lihavuus. Eli se kannattaisi siellä ihan mainita, ettei vaan hoideta uniapneaa ja jätetään huomioimatta tämä muu terveys. Suomi voisi olla edelläkävijä terveyttä, siis tarttumattomien sairauksien ehkäisyssä. Samalla tavalla kuin Suomi oli edelläkävijä silloin, kun Pohjois-Karjala-projekti oli parhaimmillaan. Siitä puhuttiin ympäri maailmaa. Nyt voitaisiin ottaa niin kuin uudella tavalla Suomi edelläkävijöksi, ja Suomi voisi viedä nämä sitten sinne YK-tasolle ja WHO-tasolle. No nyt jos ajatellaan unta, niin unen osalta asian parantamiseksi uni tulisi ottaa osaksi lääketieteen peruskoulutusta. Ja valitettavasti totean, että edelleenkään yhdessäkään yliopistossa ei unilääketieteen oppituolia, eikä yhdessäkään edes yliopistollisessa keskussairaalassa ole laaja-alaista uniklinikkaa, vaikka jo vuonna 1988 lääkityhallitus totesi, että näin täytyisi tehdä, ja siitä on nyt kohta 30 vuotta. Lopuksi muutama sana yleisesti. Eli viittaan tässä saksalaiseen akateemikko Till Ronneberiin, eli hän sanoi, että I hate boxes, eli vihaan laatikoita. Ja se johtuu siitä, että kun meillä on kaksi laatikkoa, niin niiden laatikoiden seinien väliin jää aina tilaa, ilmatilaa. Lähtökohtana tulisi olla asiakaslähtöisyys, niin kuin on täällä todettu ja on puhuttu ja tuolla ilmoitustaululla näkyy. Meidän tulisi kehittää myös uudenlaisia neuvoloita. Tämä neuvolakortti on erinomainen ajattelu. Mä olen täysin samaa mieltä lastineuvolassa, mutta myöskin aikuisneuvoloita. Ja aikuisneuvoloissa olisi se, että ihmiset saa tietoa, että mistä niitä palveluja saa. Mistä saa laadukkaita palveluja kohtuulliseen hintaan. Ja tämä voisi olla, onko tämä sitten maakunnan tehtävä, mikä on kunnan rooli. Mutta neuvola, koska kaikki eivät niin kuin tiedä, minne hakeutua, kun palveluntarjo on paljon. Niin tämmöinen neuvolajärjestelmä, uuden tyyppinen neuvolajärjestelmä. No sitten tästä virtuaalipalveluista vaan se, että se on erittäin hyvä, mutta kaikkihan ei voi osaa niitä käyttää tai voi käyttää. Ja itse potilaita edelleen paljon näkevän näin. Valitettavasti juuri ne väliinputoajat, eli huonompi osaset, psykiatriset sairaat ja muut, he eivät anna lupansa sinne kantaan tietojensa laittamista. Ja toisaalta se tieto ei siirry aina kannasta. Ja konkreettinen esitys, voisiko ajatella, että meille tulisi samalla Kela-kortti, joka olisi aina, kun mennään lääkärin vastaanotolle, niin se laitettaisiin johonkin lukijaan. Siihen siirtyisi se välitön tieto. Siinä olisi sormenjälkitunnistin, että kukaan sivullinen ei pääse sitä katsomaan. Ja sitten kun mennään sairaanhoitajalle, terveydenhoitajalle, terveys, mihin tahansa lääkäriin, niin laittaa siihen kortti. Ja siitä näkyisi ajantasainen tieto. Nyt ongelma on se, että kun potilas käy mulla tänään, tai on käynyt toisessa lääkärissä eilen, niin se tieto ei suinkaan ole kannassa tänään, vaan se saattaa olla siellä vasta kahden viikon kuluttua tai kuukauden kuluttua, mikä on liian pitkä aika. Eli tämmöinen uuden tyyppisen niin kuin kortin järjestäminen, niin kuin nyt muun muassa Mastercard ilmeisesti tekee.
Eli mä onnittelen tästä suositusta. Tässä on erinomainen lähtökohta, erinomaiset. Siellä on uni myöskin huomioitu pikkasen pienillä muutoksilla. Toivottavasti saadaan sinne vielä niin kuin sitä sinne tänne lisää. Asiakkaan huominen on tärkeintä. Yhdessä tekeminen on ajan sana ja se ydinsana. Ja nyt kun mietitään johtajuutta, niin toivottavasti tässä johtajuudessa ajatellaan se laaja-alaisuus, mikä tässä tuli esille. Eikä Suomeen perusteta uusia kardinaalivirkoja, ja toivottavasti Suomeen ei rakenneta uutta Vatikaania. Kiitos. Kiitoksia. Tehdäänkö niin, että haluatteko nyt näihin kahteen puheenvuoroon kommentoida jotenkin paneelista, ja sitten sen jälkeen lupaamani kaksi seuraavaa otetaan, että Matti haluaa sanoa, ole hyvä. Joo, sanoisin ainakin tähän konkretisointiin ja vastuuttamiseen, joka oli kieltämättä mielessämme, kun koostimme näitä työpajojen tuloksia ja kirjauksia. Olen ehkä vähän idealisti sen suhteen, että ajattelin niin, että kun on niin kuin hyvä asia lausuttu ääneen ja kirjattu tähän suositukseen, niin ne ihmiset, jotka ymmärtävät, että tämä kuuluu heille, niin ottavat siitä koppia. Mutta voi olla, että olen tässä liian idealistinen, vai että se pitäisi, niin ei se toteudu ehkä näin, ja silloin sellainen vastuuttaminen voisi olla yksi tapa tehdä sitä, mutta täytyy myös muistaa, että pyrimme aika laaja-alaiseen lähestymistapaan, ja tämä olisi muuttunut ehkä kaksi, ehkä kolme kertaa laajemmaksi tämä dokumentti, jos olisimme purkaneet sitä sille konkreettisen toiminnan tasolle ja toimijoiden tasolle. Kyllä sitä mietittiin jonkun verran, mutta se jäi tässä tämän ratkaisun varaan. Sirpa. Joo, kiitoksia. No niin, nyt löytyy oikea pää. Kiitoksia. Mä oikeastaan pureudun ihan samaan asiaan, minkä Matti nosti esiin, koska tämä niinku suositusten ja lausumien toimeenpanohan on se keskeinen ongelma ja haaste. Ja meillä on pitkä historia erilaisten lausumien ja suositusten tekemisessä, josta osa siirtyy kentälle paremmin ja osa vähän huonommin. Ja yksi ratkaisu on tietysti lähteä tekemään tässä vaiheessa se, niinku selkeämpää vastuutusta. Mutta itse mietin sitä, että toinen vaihtoehto on se, että tähän rakennettajan ihan kunnon seuranta ja toimeenpano suunnitelmaan järjestelmä. Eli tehdään tämä suositus nyt sellaisena kuin tehdään, ja sen jälkeen panostetaan siihen, että se ihan aidosti viedään kentälle. Mä itse näen, että tämä on potentiaalisesti erittäin hyödyllinen paperi, ja varsinkin tässä tilanteessa, jossa meillä on paljon avoimia kysymyksiä, ja me ollaan muutosten edessä. Et mä kovasti toivon, että Duodecim ja Suomen Akatemia ottaa tästä kopin, ja niin kuin sanoin, että sosiaali- ja terveysministeriön ainakin niin kuin asiantuntijat on nähneet, että tämä on potentiaalisesti erittäin hyödyllisenä. Eli toivon ihan aidosti, että tähän implementaatioon panostetaan. Ja siihen liittyen nämä vastuutus ja muut kysymykset. Otetaan sitten Outi ja sitten Minna ja sitten sulle. Ja sen jälkeen mä annan teille taas mahdollisuuden vielä kommentoida. Siis Minna Pihlajamäki, Outi jälkeen. Joo, mä oon Outi Seppälä, mä oon Kallion terveysasemalta tupakkaklinikan lääkäri. Ja viittaisin tuohon edelliseen puheenvuoroon, että yhtä hullua, kun meillä ei ole uniklinikkaa, niin yhtä hullua on, että meillä ei ole keuhkopoliklinikallakaan tupakkaklinikkaa. Vaikka sen heidänkin, niin kuin, vaikka COPD-potilasta ainoa parantava hoito on tupakanpolton lopettaminen tai taudin pysäyttävä hoito, niin meillä keskitytään kaikenlaisiin inhalaattoreihin, eikä siihen, niin kuin, siihen ainoaseen parantavaan hoitoon. Että kannatan lämpimästi, että jokaiseen yliopistosairaalaan tulee vaikeiden unihäiriöiden tutkimusklinikka. Ja tässä, niin kun, mä olen vähän huolestunut, että onko sensuroitu, kun mä penin omasta mielestäni sinne semmoisen kommentin, ehkä mä tein jonkun teknisen virheen, että mistä niitä viisaita johtajia saadaan, jotka ymmärtää ne perustason ongelmat, koska tahtoo olla niin, että mitä ylemmäs tässä yhteiskunnassa ihminen kohoaa, niin sitä vähemmän se ymmärtää, mitä siellä tapahtuu siellä perustasolla. Ja tässä konsensuslausumassakin on semmoinen puute, että tästä puuttuu just tämä mielenterveys ja uni-asia. Se on ihan liian vähän siellä esillä, koska se liittyy ylipainoon, liikkumattomuuteen, päihdeongelmiin, kaikkeen. Siellä ei ole esimerkiksi sellaista pikkujuttua ollenkaan mainittu kuin huumeet.
joka sitten on sitten, että jos nuoret vähemmän niin kuin ryyppää, niin sitten ne käyttää kuitenkin enemmän huumeita kuin ennen. Että se täytyisi ainakin olla siinä esipuheessa mainittu, että nämä tärkeät asiat on jätetty tästä pois, samaten kuin ympäristölääketiede. Siellä on mainittu vaikka sisäilmaongelmista mitään, vaikka niillä voidaan sairastuttaa kokonainen koululuokka kerralla. Eli ne olisi myös hirveän tärkeä se ympäristölääketiede, vaikka se on vähän liian laaja alue, mutta se täytyisi mainita, että se on erittäin suuri osa tätä ennaltaehkäisyä ja kunnille liittyvää asiaa, koska kunnathan on vastuussa ja yritykset näistä toimintiloista, jossa sitten, ja työterveyshuolto tietenkin tässä asiassa. Ja tässä nyt ehkä oli tämä mun, mitä, ja sitten tämä, mähän ehdotin siellä, että me perustettaisiin se uusi puolue, jonka nimi on, jota voidaan kutsua lempinimellä Tersut. Ja sitten mä ehdottomasti toivoisin, että mä voisin eduskunnassa sitten sanoa, että kuka teistä on terveyttä vastaan. Niin siihen olisi hirveä, kerran ei olisi siihen mitään mutisemista. Hienoa. Sitten Pilemä Minna istuu jossakin siellä. Joo. Joo, kiitoksia. Elikkä mun nimi on Minna Pihlajamäki ja olen täällä Suomen työterveyslääkäriyhdistyksen varapuheenjohtajan ominaisuudessa. Ja mulla oli ihan muutama slaidi tuossa, mitä me voidaan mennä nopeasti eteenpäin. Ja elikkä kun puhutaan työikäisten terveyden edistämisestä ja puhutaan siitä, että se on kunnallisella vastuulla, myös työterveyshuollossa on lakisääteinen velvollisuus edistää työikäisten terveyttä. Meneköhän toi mistä sitten eteenpäin? Kiitoksia. Eli mä nostin tässä jotain ihan lyhyesti. Eli meillä on hyvä työterveyshuoltolaki. Tai asetus, hyvä työterveyshuolto käytännöstä ja työterveyshuoltolaki, johon on ihan omat kohdat nostettu esille. Eli kun siellä puhuttiin päihdeohjelmasta ja että kuinka tuetaan päihteettömyyttä, niin työterveyshuoltolaissa on 11. pykälässä tullut, tuodaan esille, että päihdeohjelma tulee kirjata työterveyshuollon toimintasuunnitelmaan. Asetuksessa hyvästä työterveyshuoltokäytännöstä, niin 10. pykälässä on neuvonnan ja ohjauksen sisältö, jossa tulee antaa neuvontaa ja ohjausta sekä palautetta terveyttä ja työkykyä ylläpitävien ja edistävien voimavarojen merkityksestä. Myös terveystarkastukset on asetuksessa tuotu esille, eli kaikki tämä yleinen terveydentilan edistäminen edistää myös työkykyä. Ja mitä mä tuossa vähän tuonne viestiseinäänkin laitoin, että se terve työntekijä ei ole vain tilastollinen harha, vaan me oikeasti nähdään monissa eri sairauksissa, kuten tuki- ja liikuntaelinsairauksissa, mielenterveyden sairauksissa, että sopivasti mitoitettu työ itse asiassa kuntouttaa sen työntekijän takaisin sinne myös yhteiskunnallisesti niin kuin kelpokansalaiseksi. Näin ei varmaan saisi sanoa, mutta sanoinpa nyt kuitenkin. Eli ennaltaehkäistään sitä syrjäytymistä. Kumpahan suuntaan tämä nyt menee? Ja minkä takia tämä työterveyshuollon näkökulma on tärkeää ja mun mielestä on tosi hienoa, että se on sinne myös kirjoitettu yhtenä tärkeänä kumppanina terveyden edistämisessä, on se, että työterveyshuolto oikeasti löytää ne työntekijät ja ne työikäiset henkilöt. Tietysti paljon on ollut puhetta näistä työttömistä ja miten me työelämän ulkopuolella olevien työikäisten terveyttä pystytään edistämään, mutta mä uskon, että kun me tehdään sitä yhdessä, että sen yhteistyön kautta, niin me pystytään kuntouttamaan ihmisiä takaisin työhön. Ja tässä vielä ehkä niin kuin muutama, mitä mä kun mietin tätä koko asiaa ja lapsista ja neuvolasta ja erityisryhmien terveyden edistämisestä on paljon ollut tänäänkin pohdintaa, niin itse asiassa kun vanhemmat siellä työssä käyvät vanhemmat, heidän terveyttään edistetään, niin he vievät sen kotiin ja samalla myös niiden lasten ruokailutottumukset muuttuu. Et mäkin olen ollut neuvoloissa aikoinaan töissä ja ikävä kyllä, kun näkee sen koko perheen, niin sen näkee, että se ei ole pelkästään sen lasten ylipaino tai lapsen liikkumattomuus, vaan se on siellä koko perheessä. Ja sen takia minä väitän, että kun työikäisten terveyttä edistetään, niin se edistää parhaiten myös sitä lasten terveyttä siellä kotona.
Ja tässä on vielä muutama tämmöinen yhteenveto. WHO on jo 2010 yhteenvedossa on todennut, että se työpaikka on tärkeä terveyden edistämisen kohta. Ja lisäksi tuossa meta-analyysissä on jopa 25-30% lasku terveydenhuollon ja poissaolojen kustannuksissa todettu olevan, että me tehdään ihan merkityksellistä työtä siellä työterveyshuollossa. Mutta kaikki on yhteistyötä. Ja nyt sitten työterveyshuollon näkövinkkelistä, niin mä haluan vielä niin kuin tuoda tämän, että kun me ollaan muutoksessa, niin parasta ennaltaehkäisyä on niiden sairauksien pahenemisen ennaltaehkäisy. Mutta samalla me ei saada unohtaa työperäisiä sairauksia eikä ammattitauteja, vaan meidän tulee huolehtia, että tässä muutoksessa myös tämä ennaltaehkäisy otetaan huomioon siellä toiminnallisissa integraatioissa sairaanhoitopiirien perusterveydenhuollon välillä. Kiitoksia. Kiitoksia, Minne. Annatko vielä tuohon eteen mikrofonin, niin, ja sitten mä annan paneelille vuoron. Ole. Niin, tästä... Tämä on loistava paperi. Tästä kuitenkin puuttuu semmoinen tästä yhteenvetosivulta semmoinen aivan uusi ikkuna, joka on nyt voimakkaasti avautumassa ja josta on kiihtyvällä tahdilla kumuloitumassa tietoa. Ja se on se, miten nämä tarttumattomat ja erityisesti tulehdukselliset tarttumattomat taudit, mikä on siellä näille sairauksille yhteinen nimittäjä. Minä olen nimeltäni Tari Haahtela ja vedän kansallista allergiaohjelmaa, joka on alkanut 2008 ja loppuu ensi vuonna. Ja se on ollut aivan hämmästyttävää, kuinka tämä strategian muutos välttöstrategiasta, sietostrategiaan, toleranssistrategiaan on muuttanut koko ajattelutapaa. Ja tämä medisiininen tausta ja tutkimuksellinen tausta asialle on se, että ihminen on kertakaikkiaan etääntynyt luontokosketuksesta, ja se on hyvin konkreettista, mihin kosket, mitä hengität, mitä syöt ja mitä juot. Minä otan tuosta maaperästä kourallisen multaa, siinä on 1 000 000 mikroobia. Ja se itse asiassa kulkeutuu tai on kulkeutumatta meihin meidän omaan mikrobioottaan, joka on iholla, joka on suolistossa, joka on hengitysteissä. Ja tämä kytkentä meidän varsinaisen alkukodin mikrobiomiin ja metagenomiin on heikentynyt. Se tuottaa immunologisia häiriöitä ja se tuottaa eri asteista predispositiota näihin sairauksiin, mistä nyt on puhetta. Ja tämä on niin uusi juttu, että 2011, kun tämä WHO:n paperi tuli, niin siitä ei puhuttu vielä yhtään mitään. Mutta on uudempi paperi 2015, jossa puhutaan biodiversiteettikysymyksestä, ja se jo siitä hieman puhuu. Mutta oleellista on nyt, että Suomi voisi todella ottaa tässä niin kuin johtoaseman. Ja se, mikä se on poliittisesti iso juttu, on se, että tämä kytkeytyy koko tähän ympäristöajatteluun, mikä meillä on. Energiapolitiikkaa, ravitsemistuotantoon, yhteistyötahoihin, kuten Suomen ympäristökeskukseen, ekologeihin, biologeihin, kaupunkisuunnitteluun. Meidän pitäisi tuota luonto tänne kaupunkeihin tällä tavalla näin. Ja tämä olisi terveydenhuollolle, duodeckimille ja meille kaikille fantastinen haaste, jossa me saataisiin myös tänne terveyden puolelle mahtavat lisävoimat. Kiitoksia. Kommentteja näihin kolmeen viimeiseen, kuka haluaa sanoa? Matti. No, minä aloitan. Tämä luontoyhteys oli tosiaan esillä, ja niin kuin uusiutuva Matti sanoi jossakin yhteydessä, niin myöskin kaiken nähneet asiantuntijat saattavat innostua jostain asiasta, ja niinpä mekin innostuimme tästä uudesta ja lupaavasta näköalasta myöskin vaikuttaa sairauksien riskiin, terveyden hyvinvoinnin edistämiseen. Ja kyllä me yritimme sitä tänne kirjoittaa, mutta ehkä me sitten taannuimme vähän sille vanhalle tasolle ja innostuksemme hiipui, kun tätä kirjoitimme. Ja niinpä se tuli tänne ehkä vähän varovaisesti kirjattua, tämä luontoyhteys ja sen merkitys. Mutta tietenkin näiden biologisten mekanismien osalta se jäi kirjaamatta, niin kuin myöskin esimerkiksi unesta niin jäi. Ja näistä muista tässä jo keskustelussa esille tulleista asioista, niin täällä ei ole niin paljon sitä biologiaa ja niitä
perimmäisiä mekanismeja, koska toisaalta haluamme, että tämä on ymmärrettävä paperi sellaisille lukea, jotka sitten ovat tekemässä niitä päätöksiä ja poliittisia linjauksia. Ja veikkaukseni on, että jos tässä olisi liian paljon biologiaa, niin kyllä se jäisi se, ainakin se osa lukematta. Mutta totta on, että on mielenkiintoinen uusi alue ja siihen ehkä meidän pitää paneutua. Ehkäpä paneudumme siihen erikseen, ehkäpä pystymme tätä viestiä viemään sitten muilla kanavilla ja muilla tavoilla eteenpäin. Haluaako joku muu sanoa jotain? Tuija ja Minna. No, ehkä lyhyesti vaan kiittää, ja kyllä tosiaan meidän reaktiot olivat hyvin positiivisia tähän uuteen tietoon. Ja ehkä myös sellainen ajatus tästä tulehduksellisuuden koko siitä kentästä, kun näin ei-lääkärinä nyt on yrittänyt opetella, niin näyttää, että tietoa tulee todella nopeita vauhtia maailmalta koko ajan uudelleen erilaisista asioista liittyen tähän matalan tason tulehdukseen. Ja syy-seurausvyyditkin näyttää, uniapnea kun mainittiin, niin mistä kohtaa se kierre tai näköjään näyttää, että se voisi lähteä monesta kohtaa, milloin se on ylipaino, milloin se on sydän- ja verisuonitaudit, diabetes 2 tai sitten jotakin rakenteellisempaa hampaissa tai hengityksessä, mutta kun se lähtee pyörimään, niin näyttää olevan, että sitten kaikki tulee mukaan. Et kyllä meillä tässä vielä myös tämän uuden tiedon tarjoilussa on vielä tehtävää, ja sen takia nyt ihan lopuksi kiittäisin vielä tästä uuden tiedotuksen ja tiedon puheenvuorosta. Mä en käyttänyt tarkoituksella aikaa enemmän siihen, miksi varhaisen vuorovaikutuksen asia on musta terveyserojen kaventamisen kannalta aivan välttämätöntä, mutta se liittyy myös näihin uusimpiin tietoihin siitä, että kuinka todella niin kuin aika paljon menetetään ja aika vaikea on sitten myöhemmin enää korjata, jos ei me niitä tunnisteta, niitä mekanismeja, joita jo raskausaikana ja sinne 5-vuotiaaksi asti tapahtuu siinä lapsen kehityksessä ja ympäristössä. Et mulle tulee melkein sellainen tämmöinen kuulemme, että Matti Parka, että meillä on aika paljon toiveita Duodeckimin suuntaan siitä, että mitä alaseurantaryhmiä ja tämän ohjelman päivityksiä tässä alkaa pyöriä. Mutta kyllä mä uskon, että me järjestöt varmaan näen Tiinan tuolla Aivoliitosta, niin yksi elämä uudessa laajennetussa kokoonpanossa on varmaan mielellään sitten Mattia tukee. Mutta kiitoksia kaikista näistä kommenteista. Me tehdään niin kuin nykyaikana on poliittisessa päätöksenteossa tapana tehdä, että pyydetään lausuntoja ja saadaan niitä ihan hemmetisti ja jätetään ne kaikki huomioon. Minna. Joo, kiitos. Tosi hyviä on nämä kommentit ja ajatukset. Ja tuohon varhaiseen vuorovaikutukseen liittyen mulle tuli vielä mieleen lastenpsykiatrian professori Kaija Puura piti tässä tällä viikolla juhlaluentonsa, ja hänhän on nimenomaan tämän varhaisen vuorovaikutuksen suomalaisittain yksi keskeisiä tutkijoita, ja käsitteli siinä myös näitä digitalisaatioon ja tähän niin kuin some-elämän riskeihin liittyen. Ja tässä keskustelussa on nyt tullut esiin aika paljon muitakin asioita, joita tässä olisi ehkä ollut hyvä käsitellä, ja siitä mulle tuli mieleen sitten tämä niin kuin vanha ja hyvin vanha ajatus niin kuin terveyden determinanteista, joka on siis meidän perimä ja sitten kaikki, mitä ympärillä tapahtuu, oli se sitten sosiaalista tai sitä konkreettista ympäristöä. Meidän ehkä kannattaisi jotenkin ottaa tämä siihen alkuun ja sitten osoittaa, että mihin kohtiin tästä. Eli tavallaan tunnistaa se, että se on semmoinen niin kuin vielä laajempi kokonaisuus kuin mitä tässä yhdessä konsensusraportissa nyt sitten voidaan ottaa esille. Ja että tässä keskitytään nyt näihin tiettyihin asioihin. Sitten on vielä iso joukko muita asioita, jotka on myös hyvin tärkeitä. Puhutaan siitä, sekin vilahteli näissä puheenvuoroissa, että kuinka tavattoman tärkeää on, että mitataan, seurataan, mitataan. Se tuli tässä. Kuka nyt sitten oikeasti määrittelee yhtenäiset valtakunnalliset laatukriteerit ja mittarit ja sitten ryhtyy seuraamaan? Tämä on tuhannen taalan kysymys, ja tämä minusta niin kuin kytkeytyy, sekin tuli näissä teidän puheenvuorossa esiin, Matti viittasi ja monet muutkin viittasi, koko tämä tietojärjestelmä, keskustelu, tiedolla johtaminen, jos se niin kuin siitä olisi kiinni, niin siitäkin on puhuttu niin kamalasti sotenkin yhteydessä, että tiedolla johdetaan. Kun nyt lukee vaikutusarvioita, niin siellähän yksi kantaan todetaan, että mun skeptinen mielini kysyy, että onko sekin liian optimistinen arvio, kun siellä sanotaan, että tietojärjestelmien rakentaminen kestää 3-5 vuoteen.
ja mehän nyt aloitetaan 1,5 vuoden päästä tai suorastaan vuoden päästä, jos nämä uudet kokeiluhankkeet tai pilotit menee. Mistä tulee nämä laatujärjestelmät, kriteerit, kuka tekee? Ja Matti on sen näköinen, että se tietää, kuka tekee. Ole hyvä. Tiedän, että kuka voisi tehdä. Eli nythän tämmöisiä kansallisten laatujärjestelmien tekeminen niin, että ne oikeasti ovat myöskin sitten käytössä, niin edellyttää mandaattia. Se toisin sanoen edellyttää sitä, että jostain tulee käsky tai ohje tai määräys, että nämä pitää laatia, ja sitten se kyseinen taho myöskin sitten sanoo, että näitä pitää käyttää. Ja kyllä kai se pitää sitten katsoa, että mihin meidän komentoketju johtaa, mistä se alkaa ja mihin se johtaa, ja sen mukaan edetä. Valtioneuvosto, ministeriö, sitä myöden sitten tullaan alaspäin, ja niillä on sitten omat tahonsa tietysti, ketä he voivat vastuuttaa. Varmaan istumme yhdessä niistä taloista, joissa laatukriteerejä voidaan ja pitää voida laatia. Kuitenkin niin, että oli tekijä kuka tahansa, niin kyllä sen tekemiseen pitää perustua tietoon. Eli se pitää olla tietoon perustuvaa päätöksentekoa. Harvinainen ilmiö meillä Suomessa, mutta tietoon perustuva päätöksenteko. Kauanko siihen menee sun arvion mukaan, kun te voisitte olla potentiaalinen talo, jolla olisi jotain tekemistä tämän asian kanssa? En istu enää täällä. Mutta siis periaatteessa mun mielestä tai mun käsitykseni on se, että kyllä meillä hyvää tietoa on siitä, mitä ne laatukriteerit voisivat olla, jos ne ovat poliittisesti hyväksyttäviä. Ja sehän se on se kiperä paikka, että tässä yritetään sovittaa yhteen niin monia erilaisia intressejä. On kolme sektoria, ykkönen, kakkonen ja kolmonen. Jostain syystä kolmasta puhutaan vaan, että se on kolmas sektori. Nämä ykkönen ja kakkonen on jotain muuta. Mutta meillä on sektoreita, ja sitten niiden sektoreiden sisällä on erilaisia toimintoja, erilaisia intohimoja. Ja jos kaikkia yrittää tyydyttää, niin mikä siitä nyt sitten tuleekaan? Savolainen projekti, aloittamista vaille valmis. Tuija, ja sitten annetaan Markulle. Nyt mä yritän olla niin lyhyt kuin mä osaan. Tämä on yksi mun lempiteemoja. Mä oon onneksi työnantajani luvalla tehnyt tämän kanssa aika paljon töitä viime aikoina. HUSissa ja muutamassa muussa paikassa tehdään jo jotakin semmoisia aika lyhytnäköisiä, niin kuin enemmänkin yksittäisten tautien ja sen välittömän hoidon osalta laatukriteereitä. Mutta niitäkin tehdään nyt eri sairaanhoitopiireissä ja kautta maakunnissa eri systeemeillä. Keski-Suomi taas on voimakkaasti lukenut OECD-raporttinsa ja yrittää, ja mun mielestä he ovat oikeassa siinä, että kaikki mitä nyt tehtäisiin, niin olisi uuden ICHOM-standardin mukaista, että sitten se olisi myös vertailtavaa kaikkiin muihin OECD-maihin, että me saataisiin myös sparraus- ja vertausapua siihen. Ja THL varmaan, no mä sanon oman mielipiteeni, että se olisi nimenomaan THL, ja silloin se juridinen ketju menisi niin, että näissä nyt jo eduskunnassa olevassa laissa, niin STM:llä on selvä asetuksenantovaltuutus, se ei tarvitsisi kuin yhden asetuksen, määrätä THL tekemään, ja mitä tietoa määrätä kaikki maakunnat keräämään ja välittömästi ilmoittamaan niistä järjestelmistä, joita lääkärit ja hoitajat muutenkin jo täyttävät, ettei tästä tule ylimääräistä ongelmaa, ja eikä tässä ihan vielä kaikki, se täytyy se aikajänne niissä rekistereissä olla pitempi kuin se, mitä nyt tiedän muun muassa pääkaupunkiseudulla tehtävän, että ne on monesti niin kuin vuoden kahden päähän potilaan seuranta, että Ruotsi ja muut myös isom kriteerit niin seuraa 5 ja 10 vuoden päähän, jolloin tämä sekundaaripreventiomaailma, joka täällä nostettiin esiin, niin tulee siinä laaturekistereissä myös esiin, että missä on se hoitoketju, joka oikeasti pitää potilaan hengissä pitkään. Hintahaarukka, joitakin 10 miljoonia, vähän haarukoitiin yhdessä taustapalaverissa, siellä oli THL:stäkin väkeä, että jos koko tätä uudistusta miettii, niin 40 miljoonaa aluksi joiksi vuosiksi THL:lle ja koko tälle ketjulle, siitä osa menisi sinne maakuntiin ja näille järjestäjille, niin me pystyttäisiin tämä nopeasti aloittamaan, ja vertailukelpoista tietoa muun muassa valinnanvapauden avuksi, niin olisi 2-3 vuoden päästä käytössä. Puola on juuri siirtynyt tämmöiseen järjestelmään. Me ruvetaan olemaan Euroopassa aivan kummajainen sen suhteen, että meillä ei ole tätä. Nyt mä lopetan, vaikka tekisi mieli sanoa 100 asiaa vielä tästä. Tämä on todella tärkeä kysymys. On todella tärkeä, koska kaikki te tiedätte paljon paremmin kuin minä, mutta niinhän se on, että sitä mitä mitataan, sitä tehdään. Tämä vanha totuus on niin totta varmasti tässäkin ja pätee koko tähän sosiaali- ja terveydenhuoltoon kaikkinensa. Nyt Markulle ja sitten Outille.
Joo, kiitos. Ensiksi mä haluan Tarja tässä onnitella tästä ja puheenjohtaja tässä luonnosta. Eli se on todella tärkeä, eli hygieniateoria ja harppiviiva, eli liian puhdas ja liika steriili ympäristö, niin itse asiassa voi olla meidän terveydelle pahasta. Se olisi ihan hyvä tuossa tuoda esille. Mutta puutun tähän, mitä kysyit Matilta tähän, että kuka mittaa ja miten. Ja tässä mä todella niin kuin näkisin se, että sitä mittausta toivottavasti eivät tee pelkästään asiantuntijat ja lääkärit. Niin kuin mä sanoin, Jumala, siis lääkäri ei ole Jumala. Ja siinä pitäisi huomioida niin sanottu PROMS, eli Patient Related Outcome Parameters, eli siinä pitäisi olla mukana potilaat, ja tässä tulee mukaan kolmas sektori, eli järjestöjen taholta, niin saadaan erinomaisesti niin kuin näitä potilaita. Ei pelkästään potilaat, koska ei me suinkaan kehitetä pelkästään jotakin plastikkakirurgiaa, vaan todella yhteistyössä potilaat näkökohdat, ja lähtökohtana voisi olla, ja mun mielestä pitäisi olla ICF, eli WHO, International Classification of Functioning, mikä on Suomennettu ja se on THL. Ja katsoo, että nämä mittarit kattaa koko elämän alueen kaikki parametrit. Että ei lähetä välttämättä olemassa olevista lääkäreiden käyttämistä skaaloista, koska ne ei valitettavasti niin kuin kerro välttämättä sitä, mikä on ihmiselle parasta. Ja vielä Outi. Joo, tämä mittariasia on hirveän tärkeä, koska me kaikki tiedetään, että perusterveydenhuollon laadun mittaamiseen on hirveän huonosti mitään mittareita kansainvälisestikään kehitetty. Ja nämä tämmöiset poikkileikkausmittarit, joita nyt esitetään käytettäväksi, niin ne on hirveän huonoja. Ne ei kerro siitä hoidon laadusta yhtään mitään. Sen sijaan meillä olisi kolme erittäin hyvää mittaria, jotka saataisiin suoraan HUSia ja HIMLABia täältä labrakokeista, eli gamma-GT-muutos, HbA1c-muutos ja LDL-muutos. Jotka kertoisivat siitä, että mitä se on ollut elimillään se henkilön arvot ja mitä se on nyt sen jälkeen, kun häntä on yritetty hoitaa ja ennaltaehkäisee ja kannustaa ja muuta. Näitä mä suosittelisin niin kuin käytettäväksi perusterveydenhuollon ennaltaehkäisevän työn mittareina, koska ne olisi helppo saada ja varmaan halpoja. Ja mulla jäi sanomatta siitä härpäkeasiasta semmoinen, että nyt meillä niitä härpäkkeitä, siis digitaalisia härpäkkeitä, käyttää eniten sellaiset ihmiset, joiden terveydentilassa ei ole mitään vikaa ja jotka muutenkin ehkä elää 80-90-vuotiaaksi. Että se ainoa hyödyllinen, jota mä tällä hetkellä ajattelen, että kaikki keski-ikäiset kantaisi semmoista härpäkettä, joka tunnistaisi flimmerin ja saataisiin noin estettyinä aivohalvaukset. Siinä olisi ainoa tällä hetkellä mun mielestä käytännön lääkärin kannalta niin tarpeellinen härpäke. Paitsi jos kun ne terveet muutenkin kantaa niitä härpäkkeitä, niin sitten ne pysyy vielä varmemmin pois sieltä ja tekee niille sun potilaille tilaa. Ole hyvä. Joo, kiitos. Pieniä kommentteja nyt ensiksi tuonne viestiseinälle. Eli tässä tämä keskusteluhan on hyvin paljon ottanut näitä kommentteja. Ja näistä mittareista ehkä nyt voisi ottaa vielä sen siihen, mihin tämä keskustelu ei ole mun mielestä mennyt, eli tähän, että miten tämä eriarvoistuminen siltä osin, että kehen pitäisi näitä toimenpiteitä ja kuinka niin kun, kohdistaa, ja oikeastaan näiden mittareiden kautta varmaan siihen keskustelu menee. Mm. Eli otetaanpa siitä erinomainen kysymys ja huomio, että kukas haluaa sanoa jotakin? Kukas? Matti. No, mä voin aloittaa. Tuija varmaan jatkaa. Tässä yhtenä johtoajatuksenahan on ollut juuri se, että kun me rakennamme erilaisia palveluita, niin me pystymme myös kohdentamaan niitä sitten toiminnan tai tavoitteiden ja lopputuloksen kannalta tuloksekkaasti. Ja esimerkiksi tämä digitalisaatio, josta jo aiemmin puhuttiin, oli yksi esimerkki siitä, miten se sitten voisi sieltä kuormasta ottaa pois niitä, jotka niillä välineillä pystyy sen asiansa hoitamaan. Ja vastaavasti on monia muita tällaisia omahoitoon ja vastaaviin liittyviä käytäntöjä, joita voisi hyödyntää. Mutta kyllä tämä kohdentaminen on sitten terveyden eriarvoisuuden näkökulmasta tärkeää miettiä myös sen suhteen, että me pystytään tunnistamaan ne riskiryhmät, ne ryhmät, joille niistä toimenpiteistä oikeasti on hyötyä. Ja se on yksi johtoajatus tässä, että se varhainen tunnistaminen ja varhainen tuki purkaa sitten sitä miinakenttää, joka syntyy muuten myöhemmin elämässä. Ja silloin me puhutaan tästä, että siellä varhaislapsuudessa ja nuoruudessa tunnistetaan niitä tekijöitä, jotka ovat näiden terveyden tekijöitä ja determinantteja. Jatkaako Tuija?
Siinä se Matilta tulikin. Ja näitä on tosiaan jo siinä Tampereella kuin Helsingissä rakennettu näitä, että ainakin tämmöisissä isommissa bulkkiriskiryhmissä, että osataan jo paremmin johdatella ne, jotka todella tarvitsevat nopeasti hoitoon pääsyä versus ne, jotka kyllä aika hyvin, niin kuin puhutaan just niistä hyväosaisista koulutetuista ihmisistä, jotka ei välttämättä sitä lääkärin käyntiä edes tarvitsisi, jos luotetaan enemmän siihen niin kuin kykyyn saada informaatiota myös netin kautta ja päätellä itsekin asioita. Että tämmöisiä asioita Suomessa tapahtuu joillakin paikkakunnilla jo paljon. Nyt tulee tosi mielenkiintoiseksi se, että miten tämä sote-uudistuksen sote-keskus ja tämän kaltainen hoitoon ohjaaminen, että isot talot varmaan miettii tätä tosi paljon, nämä kaikista suurimmat sote-toimijat, koska sehän on heille myös siis keino varmaankin maksimoida voittoja, mutta todennäköisesti saada myös se tehokkaaksi, mutta että miten se tässä koko järjestelmässä sitten tapahtuu, se, niin kuin, että ne, jotka eivät valitse, ja kun emme vielä tiedä myöskään, miten se kapitaatiolaskelma menee, että minkälaisia asiakkaita meistä kukin ja millä kriteerillä sitten niihin sote-keskuksiin olemme, että olemmeko me riskiasiakkaita vai helppoja asiakkaita. Että tässä muutamia isoja kysymysmerkkejä, joista voi aueta ihan valtava hienoja mahdollisuuksia, mutta myös ehkä semmoista, että hetkinen, johtaako tätä nyt kukaan maailmaan, niin aukeaa tämän valitun tavan järjestää sote-uudistuksen myötä. Liittyy oikeastaan tuohon, mitä Tuija sanoi, liittyy myöskin siihen, mitä alku noissa puheenvuoroissa tuli, mitä jäin, mietin myöskin tuolla kuunnellessa, että, ja liittyy näihin mittareihin, että siis kannusteet, että minkälaiset kannusteet tehdään millekin asialle, on se sitten tupakkaa, viinaa, varhaislapsuutta, whatever, niin on tavattoman iso kysymys, ja mua ihan hirveän paljon itseään mietityttää taas, niin kuin sanottu, että on niin paljon lukenut nyt niitä papereita, että se siellä suoraan vaikutusarvioissa sanotaan, että aivan ratkaisevaa on, että mitenkä näiden kannusteiden ja Tuija viittaa vaan korvausjärjestelmään, minkälaiseksi se tulee. Ja sitten taas se epäilys mulla, että luin erään terveystieteen professorin yhden kirjoituksen tässä justiin, ja hän sanoi, kirjoitti siinä, että kansainvälisten tutkimusten mukaan kannusteiden laatiminen ei ole ihan helppo juttu, että ne oikeasti menee kohtaansa. Ja sitten palataan taas tähän, mikä on myöskin esiintynyt lukuisia kertoja puheenvuorossa, kuinka monta kertaa, kun Tuija puhuu, että 5 vuotta voidaan tämän HYTEn kanssa kenties odottaa, niin kuinka kauan kestää ennen kuin me saadaan ne menemään kohtaansa. Sirpa. Kiitoksia. Veit suurin piirtein sanatuilla 3 viimeisellä lauseella. Siis mä sanoisin, että tällä hetkellä poliittinen tahtotila kehittää kannustimia on hyvin vahva. Siis se on jotain, mikä on nyt oikeasti mennyt läpi. Mutta se, mihin me ollaan törmätty, että se on ihan hemmetin vaikeaa. Eli mistä ne kannustimet kaivataan? Niin siinä me niinku palaudutaan siihen, että sen tietopohjan pitäisi olla kunnossa. Yritetään haravalla ja kammalla niinku kaivaa siitä, että mitä tietoa meillä kerätään, mitä voisi aidosti käyttää kuvaamaan toimintaa, että se ihan oikeasti kuvaisi sitä, mitä esimerkiksi kunnissa tapahtuu ja maakunnissa, se ei ole mikään helppo juttu. Ja siis kuka tahansa, joka pystyisi keksimään täällä jotain viisasten kiviä, hyviä kannustimia, joita voisi kerätä, mielellään otetaan vastaan, koska kyllä sitä halua on, mutta nyt ei ole niin kuin kaikilta osin mun mielestä niin kuin dataa eikä niin kuin sitä osaamista. Eli, ja se on osa syy siihen, miksi tässä on tämä aikataulu, kun meillä ei ole mitään, mitä me voitaisiin heittää kehiin kovin helposti. Mutta on eriarvoisuuteen vielä, niin mä haluaisin muistuttaa sitä, että eriarvoisuus on tietysti muutakin kuin palveluihin pääsyä ja sitä, mitä siellä palveluissa tapahtuu. Et se on myös sitä, mitä tapahtuu niin kuin terveydenhuoltosektorin ulkopuolella. Ja siihen liittyen mä haluaisin nostaa vahvasti esiin myös tavallaan tämän hyvinvointijohtamisen, kuntien hyvinvointikertomukset, maakuntien hyvinvointikertomukset ja siihen liittyen sen ymmärryksen siitä, että mitä siellä väestössä tapahtuu, minkälaisia terveys- ja hyvinvointieroja siellä on, ja sen pohdinnan, että mitä näille eroille mahdollisesti voidaan tehdä, sen tekeminen ja sen seuranta. Eli tämä on niin kuin ihan keskeisen tärkeä asia, ja tämäkin on sellainen, mihin me tarvitaan taas kerran sitä työkaluja ja tietoja. Eli haasteita riittää ja hyvät ajatukset. Mietin, täällä on paljon viisaita päitä esimerkiksi tämän tiedon ja kannustimien suhteen, niin on kyllä kovasti tervetulleita. Jotenkin tämä minusta kiertyy niin kuin koko ajan tämä eräällä lailla tämä, että kannusteet, tieto, tietojärjestelmät, mittaaminen, et siinä se jotenkin, niin kun, ja se liittyy minusta hirveän selkeästi myöskin tähän konsensuslausumaan. Jos nämä on kunnossa, niin me ollaan menty muutama steppi eteenpäin. Minna.
Mietin tässä sitä, että nyt me puhutaan koko ajan aika paljon siitä, mitä se sote-järjestelmä tekee ja mitä siellä tehdään ja miten sinne saadaan kannustimia ja miten siellä saadaan sitä tietoa käyttöön ja kulkemaan ja kerättyä ja niin edelleen ja johtamista kuntoon. Ja sitten palaan siihen, kun nähtiin alun perin näitä esityksiä. Ja ei voi välttyä miettimästä sitä niin kuin alkoholipolitiikkaa valtakunnan tasolla ja minkälaisia päätöksiä siellä tehdään, miten siellä hyödynnetään sitä käytössä olevaa tietoa, joka on niin kuin kohtalaisen yksiselitteinen sen suhteen, että miten niin kuin verotuksellisesti vaikutetaan alkoholin käyttöön ja niin edelleen. Ja mietin, että miten sinne saataisiin niitä kannustimia myöskin niin, että se päätöksenteko tukisi sitten sitä työtä, mitä palvelujärjestelmässä tehdään, eikä vaan varmistaisi sitä, että korjaavalla terveydenhuollolla ja sosiaalihuollolla jatkossakin on töitä. Niin, tämä lienee kanssa semmoinen ikiaikainen, musta tuntuu, että jopa toimittajana mä usein ajattelen sitä, että kyllähän meillä tietoa on, ei useatkaan asiat ole siitäkin, niin Matti viittasi myöskin siihen tuossa, että olisi vaan semmoiset korvat ja miten se nyt kauniisti muotoilisi, sopiva poliittinen olosuhde, että se sitten voitaisiin ottaa huomioon. Nyt kello on, toi kello tuolla on minuuttia vaille. Ehkä mä jätän sen nyt kaikille meille yhteisesti mietittäväksi. Olisi ollut myöskin erinomainen keskustelu keskusteltavaksi, että kun lukee tämän lauselman, niin no, minäpä kysyn äkkiä, käsi ylös, mä olen melkein varma, että me tiedän vastauksen, käsi ylös, että kukaan sitä mieltä, että tässä on jotain semmoista, mitä ei pitäisi tehdä. Mitä mä arvasinkin, että tämä menee niin kuin näin, että aivan, ja silloin se kiinnostava kysymys on, josta me Matin kanssa puhuttiin ennakkoon, että kuka tätä vastustaa, ja käänteisesti, kuka tämän muuttaisi eläväksi elämäksi? Sehän on se tuhannen taalan kysymys sit loppujen lopuksi, kun kukaan ei luultavasti vastusta. Jos vietäisi eduskunnan mäelle tämä, niin kukaan ei sanoisi, että typerä paperia ja tällaisia tehdä. Kaikki on sanonut, että just heti, mutta sitten käänteisesti, miten siitä muuttuisi, miten tämä muuttuisi todeksi. Ja sitähän me tässä nyt ollaan toki puitu ja teidän erinomaisissa puheenvuoroissa myöskin. Kiitoksia tavattoman paljon mun puolesta tästä ja kiitos erinomaisille työryhmille ja koko konsensuskokoukselle. Oli erittäin mielenkiintoista. Kiitos kaikille ja terveisiä verkkoon myös.